uudelle videolle. Tänään kuvataan hieman erilainen video. Tämä on itse asiassa Markuksen idea. Se on toivonut tätä nyt jo muutaman päivän, että me päästäis kuvaamaan tää. Niin mitäs me kuvataan? Me vaihtoon roolia. Joo. Eli tänään kuvataan roolit vaihtoon. Mä oon Markuksen roolissa ja Markus saa olla sitten äitin roolissa. Mun mielestä on ihan hauska päästä katsomaan, koska Markus saa oikeasti nyt kokata, siivota. Siivota vai? Ei niin. Sellaisesta olla puhuttu. Se kuuluu mun rooliin. Et sä ikin siivoo. Kato, mä siivon. Niin kato, mä en siivoo. Joo, siirrytään videon pariin. Tuo ihanaa, että tätä aikaisia juoda kahvia. Mitenköhän tätä tehdään? Siis niinku mitä? Onks mä nyt oikein jäljellä? Oot. Tää on tarpeen. Näin. Sit toi. Tolleen. Teeks niin tää menee tonne? Mene tänne sinne. Joo, se menee sinne. Hyvä. Sitten vielä semmonen yksi pieni neuvo sulle. Yeah. Yleensä tota niin se vesi kaadetaan sinne. Tonne. Mhm. Irrotitko sä koko sen jutun? Ei vielä, kun pannu paikoille. Mikä? Pannu paikoille. Mikä pannu? Mitä? Tää on paikoilla. Pannu, mihin sä tiputat sen kahvin? No niin, huomenna jo. Tiedätkö paljon kello on jo? Come on, nyt on viikonloppu. Vei pitää mennä jo syömään. Älä rakee. Mä oon antanut nyt sut tässä nukkuu varmaan 3 tuntia kello 10. No mitä olisi tarjolla sitten aamupalaksi? Leipää. Jos ei oo pizzaa, niin en mä kyllä nyt vielä herää. Katsotaan parin tunnin päästä uudestaan. Mitä sä teet? Työjalassa on muutama sähköposti. Mitä me syödään tänään? Spagettia ja olleja. Milloin sä meet kauppaan? 45 minuutin päästä. Saanko mä karkkia limu? Saat valita yhden karkkipussin. Mennään kauppaan molemmat. Okei, no voidaanko me mennä saman tien? Mulla olisi vähän karkkihimo. No katsotaan. Mä tein muutama työ vielä. Sieltä on aika nätti ilma, eikö sun pitäis mennä ulos? Ei kukaan vastaa. Mä yritän jo 10 soittaa. Yksi niistä vastasi kelaa. Se on mökillä. No mene sitten vaikka yksin pikku kävelylenkille. En. No niin. Voidaan mennä molemmat vaikka lenkille. No minne me mennään? Metsään. Okei. Okay. Ihan kummaa. Ai kato, mun sairaanhoitajakortti tuli. Sairaanhoitajakortti? Mikä se semmonen on? No se on sellainen kortti. Pääseekö kaveri meille tänään yötä? Kuka? Dani. Oletko kysynyt sen vanhemmilta? No tietty. No moikka. No monelta se voi tulla? Tossa. Tunnin päästä. Okei. No, mitä haluat syödä? Olisiko pizzaa? Tehdäänkö itse pizzaa vai? Joo, kyllä oma tekemä pizza on parempaa. Tehdäänkö meillä niitä? Okei. Kiitos. Ei mitään, niin se on. Ei! Mennään sinne kauppaan ja... Ui vitsi. Nyt mennään sinne kauppaan ja ostetaan kaikki mitä tarvitaan ja... Niin. Sipuli, niin mä otan tällaisen sipulipuut. Mä en oikein tiennyt mikä tomaattimurskasi näistä on, niin mä ajattelin googlettaa.
Silitomaattimurska. Varmaan teet. Jes! Mun lempilimua! Oliko täällä mitään muuta mulle? Ei tainu olla. Oli täällä dippi. Kiitos! Spagettosteet. Markuksen kokkisella. On ollut monesti. Mä ymmärrän, miksi tässä on tällainen. Sitten sieltä vielä. Eihän tämä pesin kädet. Joo. Sitten olisi varmaan ihan hyvä, että Hellankin laittaisi päälle. No, mestari kokki. Mä olin laittamassa. Niin. Sitä ei pitää laittaa heti. Okei, niin just. No, sinä päätät. Sustahan voisi tulla oikeasti superkokki. No, on joo. Miltä näyttää? Tuleeko meille hyvät sapuskat? Ja sitä kermaa kehiin nyt. Hyvä. Hei! No kai nyt, kun ei nyt ole tarkoitettu hampailla avattavaksi. Olipa hieno momentti, kun ei tipu mitään. Se oli kiinni! Momentti! Niin, nyt pitää ruoka valmiina. Tuupa syömään. Tänä on mulla oikeesti tärkeä peli nyt. Siis, no, mä tein sun lempiruokaa, spagettia ja jauhelihaa. Joo, venä. Mulla on nyt tärkeä peli menossa. Mä tuun ihan... Hei, mun ase varastettiin, nyt mä tapaan. Hei, haluutko ottaa mua vähän siivoamisessa? No, siivoaminen oikein on mun spesiaaliala. No nyt on. Mä opetan sut moppaamaan. Moppaamaan. Se moppaaminenkaan, siis itse asiassa just kaveri soitti, että se voisikin tulla ulos. Mikä sattuma? Harmi! Hei. Me siivotaan eka. Arvostan. Vai tekee tätä joka päivä? Joka päivä. En kuinka ihanaa, kun on siistii. Mä en kohon mua mitään ero. No niin, kun sä tulit siihen. Hei, mitä nyt on? Aika hyvä leppä tulee tuolla. Miten sä teet? Mä vetän pleikan sit siihen Fortniteen ja sit mä jatkan tästä kohtaa ja ootan, että toi Dani tulee, niin päästään vähän pelaamaan. No niin, vihdoinkin saa olla rauhassa täällä hiljaisuudessa. Tripaloski. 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 Katsotaan tätä näin, tää tulee vähän. Tripaloski. Tripaloski. No niin, tässä oli meidän vaihdetaan rooleja päiväksi. Mun mielestä tää oli tosi hauska kuvata, toivottavasti tekin tykkäsitte. Kommentoikaa tosissaan tuohon alas, jos haluaisitte näitä lisää tai jos teillä on jotain toisia haasteita, mitä haluaisitte, että tehdään, niin toteutellaan sitten niitä tänne teille. Mut joo, nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi! Moikka! Mikäs roolinvaihto tää on? Haloo! Kultainen pumppu, mitä tää on? Haloo!